Pizzeria, hei. Hei? Amore, Kupitan Kama-pizzeria, hei. Mitä sä haluat? Mitä? Halo. Halo. Mitä sä haluat? En minä mitä halua. Soitin jo tässä puolimesta Ardakaba-pizzeriasta. Ei ole kukaan soita. Ei oo minä soita. Okei. Mitä sä haluat? Tilata ruokaa, antaa osoite, minä tuo sinne ruokaa. Herkules Kiti puhelimesta. Hei? Hei. Halo. Halo. Päti. Mitäpä on miehellä mielessä? No kerro, missä päin sä asuttelet? Minä sanon Kotka. Ei koskaan. Kotka. Tiedätkö mitä? Kotka. Mä soitan poliisille hätäkeskukseen ja mä otan kiinni sua. Mutta jos sä jää kiinni, sulla tulee isot ongelmat. Tiedätkö sä? Minä haluan ottaa käsiin. Tiedätkö sä ollenkaan? Tiedätkö sä? Ei. Sulle tosi iso lasku. Minä alan pizzaa. Älä tee vaikeuksia. Miksi sinä soita? Minä soitan, sinä soita. Sinä soita minä. Minkä takia sinä soita? Miksi sinä soita minulle? 10 kertaa. Millä tavalla? 10 kertaa. Sulla on ongelmia, sulla on täällä ongelmia. Minä ei Eikö ole. niin? Sinä ongelma. Halo? Kuule. No? Mä oon suomalainen. Minä olen Sinä et tiedä, mutta mä oon suomalainen. Minä olen turkilainen. Sä jäi kiinni. Älä tee vaikeuksia. Ihan oikeesti sä jäi kiinni. Mä soitan rikospoliisille. Sä jäi kiinni. Alkaa yrittää uudesta soittaa. Anteeksi. Kuuletko? Ei, minä en kuulu. Sinä soita minulle. Ei kuulu. Minä soitan poliisille. Mä vannon sulle, sä jäi kiinni. Okei, soita. Ei se haita. Soita. Minä otottaa. Okei? Jalla, kiitos. Selvä, odottaa hetki. Joo, kiitos. Asia selvä, kiitos.